Hei, no, kyllä hei. Kesti kauan, kuule kesämökiltä ajaminen. No niin, näkyy kestinen, kuule ruoka on taas puoli tuntia myöhässä. Joo, niin on, mutta kun sinne on tullut uusia nopeusrajoituksia, sillä vanhalla tiellä ei saa ajaa kuin 30 kilometriä tunnissa. Joo, mutta ei silti olisi pitänyt näin kauan kestää. No kestihän se hyvä ihminen, minä ajoin sen 20 minuuttiin sen 30 kilometriä. Sitten minä joudun odottamaan 40 minuuttia ennen kuin pääsin jatkamaan matkaa. Siis että mitä? No kun sillä tiellä ei saa ajaa kuin 30 kilometriä tunnissa. Ei metriäkään enempää. Niin sitten minun piti odottaa tunti täyteen ennen kuin minä saan ajettua ne loput 5 kilsaa.